Meillähän moni sanoo, että, nyt nythän just kun me kerran ollaan hyviä pisassa, niin ei tehdä mitään. Ollaan ihan tässä nyt vaan näin, kun kerran onnistutaan. Mutta sitten toisaalta mä sanoisin sen, että kun me aikanaan silloin 2000-luvun alussa saatiin ekat PISA-tulokset, me oltiin kaikki todella hämmentyneitä ja hämmästyneitä siitä, että mitä, että mehän ollaan ihan hirveän hyviä tuolla. Eli me ei ole koskaan tehty meidän koulutuspoliittisia ratkaisuja tai meidän koulun kehittämiseen liittyviä ratkaisuja pyrkiäksemme PISAssa paremmin ja sen vuoksi mun mielestä tämä pisäkeskustelu on ihan hyvä pitää käynnissä. PISAlla on omat haasteet. Kaikki tietää, että, että tuollainen mittaaminen... Mun mielestä sitä ei pidä missään nimessä lopettaa sen vuoksi, että siinä on metodologisia haasteita. Se antaa kuitenkin meille keskustelupintaa kansainvälisesti, ikään kuin nähdä toistemme tapoja. Pisa on mun mielestä hyvä juttu, vaikka monet sanovatkin, että lopetetaan koko Pisa. Me ei opiskella Pisaa varten. Me opiskellaan ihan muista syistä ja menestytään Pisassa. Se on ihan okei. Okay. Me kehitetään meidän koulutusjärjestelmää Pisasta huolimatta.